No joo, siinä oli ne pari ekaa, niin oli huono puolustaminen maaliedusta. Molemmat maalit siitä tuli totta kai siinä tapahtuu asioita ennen sitä itse maaliakin, mutta ei niin kuin peli kokonaisuudessaan, niin tiukka kova miekkailu ja just ne kaksi ekaa maalia, sitten kaveri viimeinen, niin muutama huono puolustaminen yksilötasolla siihen, niin KV rankaisee kyllä, että kyllä meillä niin kuin oma hyökkäyspeli ihan riittävästi maalipaikkoja tänään tuotti, että ei siinä mitään, että ei se, sitten jätty toi loppurankkarit on aina vähän, ketä tekee, ketä ei, että ihan ok vieraspeli kuitenkin meiltä, että ei niin kuin se, että ainoa harmittaa, että ei tullut kuin yksi pojo, mutta muuten viikkoon niin ihan tyytyväinen voi olla, että kolme kärkijengiä kohdattiin ja pystyttiin kuitenkin kaikkien kanssa painimaan ihan tasaväkisesti, niin ei tässä kuin ruokaa naamaa ja töihin ensi viikkoa kohti, että päästään taas hommiin. Et ei mitään, onnittelut KV:lle. Miikka Kuusala, siinä hetken jo näytti siltä, että KV ei ihan pysty vastaamaan IPK:n kovaan luisteluun, mutta lopulta joukkue kuitenkin nousi tasoihin ja sitten lopussa otti vielä sen tärkeän kaksi pistettä. No onnittelut otetaan tosiaan vastaan, että kyllä me oltiin tänään tavallaan onnekkaita, että Mäkiniemi oli loistava maalilla, että takas sen, niin kuin, että pystyttiin ylipäätänsä noista pisteistä taistelemaan, että sen lisäksi tietysti toi tehokkuus oli iso, et en tiedä mistä se johtui, että me mentiin kyllä helpohkosti siinä 2-0 johtoon siinä ekassa erässä, ja en tiedä tuliko siinä sitten joku hyvän olon tunne tai mitä näitä nyt onkaan, mutta kyllä me sen jälkeen oltiin koko peli ottavana osapuolena, että se on karu fakta, että me oltiin sitä eilen Vantaallakin ajoittain, mutta tosiaan hyvä veskaripeli ja tehokkuus niin toi pisteitä tänä viikonloppuna. Nyt meidän niin pitää katsoa peliä kyllä tarkemmin tuossa, että missä mennään, että ei voi tyytyä, että kaikki tänään syöttäminen, kiekollinen peli yleensäkin haltuunoto, kaikki tuntuu, että joka kerta ne jäi siihen keskialueelle ja IPK pääsi iskeen vastaan siitä ja sitten oltiin kyllä pulassa, että ei ollut viisikon tiiveydestä tietoakaan. Mut tietysti pitää olla tyytyväinen siihen, että pystyy heikommalla esitykselläkin voittaa, että otetaan ne matkaa ja kehitetään peliä ja tullaan maanantaina töihin.